Mitäs siinä lehdessä tänään sanotaan? Tämä viikko sunnuntaina. Sunnuntaina. Petetään. Mitä? Petetään. Kisan päivä. Tänä viikon sunnuntaina vietetään kissan päivää. Mutta mitenkäs semmoista kissan päivää vietetään? Ei tässä kerrota tässä lehdessä. Kuulepas, tehdään niin, että soitetaan sille Pekalle, kun se on niin viisas. Pekalla? No, onko siellä Pekka puhelimessa, Jani? No ihan itse olen. Kuule, kun toi Myyry luki lehdestä, että sunnuntaina vietetään kissan päivää, mutta kun me ei oikein tiedetä, että miten semmoista vietetään. Siis anteeksi, kuuliko oikein, että kissan päivää? Kyllä, kissan päivää. En oo kyllä koskaan kuullut, mutta... Joo, kyllä. Jos te nyt haluatte kissan päivää viettää, niin... Tehkää kissalle kortti. Kiitos, Pekka. Hei, no. Pekka sanoi, että tehkää kissalle kortti. Löysin kortin. Mulla on kynä. Hyvä, mutta mites mites mä nyt teen? Nyt mä keksin. Piirräs mun selkääni vasten. Valmis. No niin. Se on hieno. Kyllä se on parasta, kuule. Että kuule, minä piirrän sen kortin ja sinähän piirsit oman kuvansa. Joo. Ensin olisi pikku juttu.
niin. Nyt piirretään kunnon isänpäivä. Hyvää kissanpäivää. Kattakaas, kun hieno. Tosi hyvin kirjoitettu. Niin on. Tähän sun kuva. Saattaa olla. Niin nyt tällaista voidaan lähettää. No, ehkä me luovutaan kortista. Hei, soitapas Pekalle ja pysy neuvon. Pekalla. No, Myyry tässä, terve. No hei. Tota, sä sitä korttia ehdotin, mutta ei se oikein onnistunut. Ai joo. Olisiko jotain toista ehdotusta? No, odotas kun mä mietin. Tota, joo. Jokainen kissa kyllä tykkää, jos saa aamulla sänkyyn sen suoraan maitoa. Siis, täh? Niin, niin. Viekää sille kissalle heti, kun se herää, niin maitoa suoraan sänkyyn. Maitoa sänkyyn. Niin. Aha. Okei. Okay. No kiitti. Moi. Moi moi. Tiedätkö, mitä se Pekka sanoo? No? Et viekää kissalle maitoa sänkyyn. No, tehdään niin. No niin, se on kyllä amme. Niin sänkyä kastuu. No niin, no. Maitoa suoraan sänky. Selvä. Ei kyllä oikein taida tykätä. Ei tää tainu olla hyvä idea. Mennäpäs pesee kissa, mä suoraan sillä aikaa Pekalle. Pekalla? No, Miiru tässä, terve. Kuule, se ei oikein toiminut se maito suoraan sinne sänkyyn. Ai joo. Kaadatteko te sen suoraan sänkyyn? No, sähän sanoit, että viekää kissalle maitoa sänkyyn. Ei. No, ei. Unohtakaa se, mutta kuulkaas. Kerro, että viette sille lahjan. Kaikki kissat tykkää kalasta. Viekää sille kala. Kala? Niin. Kala. Hei! Kissalle kala lahjaksi. Joo. Mutta hei, meidän pitää onkia se kala. Järvi. Otetaan tästä järvi. Ja sitten... Ei siinä näy kyllä kaloja vielä yhtään. Mutta hei. Tiedättekö te sen leikin? Hauki ui. Tuutte sitten auttaa tätä kalasta. Ottakaa siitä reunoista kiinni. Tulkaa tänne. Tänne puolelle kanssa tulkaa. Täällä on tilaa hyvin. Tulkaa tänne näin. Tulkaa tänne puolelle. Tulkaa tänne. Kenenkään istuu siihen lattiin. Emelia, Oiva, tulkaa tänne näin. Ja tulkaa sieltä tälle puolelle, muuten tulee meidän järveen aukko. Ja tänne mahtuu. Noin, ja tänne mahtuu vielä. No niin, nyt meillä on järvi valmis. No niin, ollaanko valmiita?
Tuppa sä Myyri kans vähän tota, niin päivä tulee sun pari soittaa. Nyt toivotan, että me saadaan kalaa sille kissalle lahjaksi. Lasketaanko kolme? Missä kala on? Kurkistetaan sinne veden alle. Yksi, kaksi, kolme. Ei oo haukea. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi. Lapset ottaa kaikki kalat. Ei ollut kissalle kalaa vietäväksi. Ei ollut kissalle kalaa. Kysyis Miiru Pekalta uudestaan. Joo, mä kysyn Pekalta. Nyt pitää kuulkaa soittaa taas Pekalle. Poliisille myös. Poliisille. Pekalla? No, tällä Miiru taas jälleen kerran kuule, kun kävi niin, että kun olette Myyryn kanssa kalassa, lapsille. Hei, ei se mitään. Te olette niin taitavia, että tehän voisitte vaikka tanssia ja laulaa sille kissalle. Joku hyvä biisi. Kyllähän te nyt tiedätte hyviä biisejä. Se sanoi, että meidän pitäisi tanssia ja laulaa kissalle. En mä tiedä yhtään kissalaulua. Eikä mä tiedä kissa tanssiakaan. Mikä se on? Mutta hei, nyt tuli mieleen. Meidän kissahan on musta. Eikä ole hakea tarvikkeita. Jauhoja näin. Noin. Onks nyt oikein? Aha. No, tässä nyt on tämmönen kakku, että hei, katsotaan sitä reseptiä. Lisätään hieman vettä tai maitoa. Ei joku vettä. Menkääs sinne vähän kauemmas tämä niin. Lisätään hieman vettä.
Ihan tyhmä kakku. Hyvä kakku, älä tule paha kakku. Tule hyvä kakku. Älä tule paha kakku. Musta tuntuu, että tää taisi tulla paha kakku. Tyhmä kakku. Nyt täytyy soittaa kyllä Pekalle taas. Pekalla? Tuli ihan paha kakku. Toi tyhmä myyrylekua kananmunalla pää. Tää? Voi voi. Mitä te olette siellä oikein tehneet? No kakkua! No onko se jo uunissa? No ei sitä voi laittaa uuniin, kun se on täällä kananmunan kuoria ja vaahtoja vettä. Häh? Niin. Voi ei. Te tarvitsette nyt kyllä mummoa sinne apu. Olkaas nyt huoletta, minä kuulkaas pyydän mummon tulemaan käymään siellä. Ei mitään hätää. Pieni hetki. Mummo tulee. Aha. Mummo tulee. Mä kerron. Niin mäkin kerron. Toi aloitti. Toi teki kaku. Kuulkaas nyt Myyry ja Miiru. Mitä te olette täällä koheltaneet? Petin kaku. Voi voi. No missä se kakku nyt sitten on? Kissanpäivää. Koko päivä. Oletteko te lukenut lehdestä, että... Ei vaan. Katti, maketaan. Joo, mutta ei sekään. Sunnuntaina vietetään isänpäivää, eikä kissanpäivää. Isänpäivä. Isänpäivä. Niin. Ja sun lukuvirheen ansiosta tää on nyt tänne. Me kyllä vietetään ainakin kissanpäivää sunnuntaina.
Mä otan tästä tota...